Mä oon Joni ja nyt mä kerron teille, miten lämmitellään Niko. Elikkä Niko on tulossa ihan just meille käymään. Se ei tiedä tästä mitään, mä oon tehnyt sille hyvää ruokaa. Sitten mä oon kattanut nätisti. Kynttilä löytyy. Ja sitten loppusilaus, mitä se ei voi olla antamatta mulle. Eli mä piilotan yhden kortsun sen ruuan alle. Sitten lappaa vähän ruokaa päälle. Näin, ja se ei voi olla kuin antamatta. Mä hoidan loput kohta ja laitan kameran piiloon. Otetaan. Nyt se tuli, pidetään peukku. Moi. Vähän laittautunut. Se sulle pikkuillallisen. Oho. Jumalauta. Tää on ihan paras. Totakin. Ai niin. Istu vaan nyt noin. Kiitos. Vähän viimeä. Mä laitan vähän terveet. Mikä on vielä kohtusta? Mä tänne ylöspäin. Tulee varmaan haittaa, että mä tallentan. Tuus ylös. Ylös? Joo. Nyt on niinku haukkuja. Kyllä sä voit vähän ollakin. Täällä on käsirasvaa ja toinen kartonki. Sua ei varmaan haittaa se vähän. Ei haittaa, mikä siinä. Joo, me jäädään nyt kahdestaan. Morjens.